Niin. Muista sitten Tallinnan mitään salasanoita. Joo. Joo. Niin. Mä oon Samuel joo ja tänään mä pelaan joo tätä Steel Brainrottia, mutta mä oon tehnyt tällaisen oman pelin. Niin siellä ei ole kovin moni käynyt eikä siellä käykään. Se nimi on Do What You Want, niin kannattaa käydä katsoa, se on aika hyvä peli. Ja nyt sit mennään. Mulla oli sellainen 105 milliä tekevä Los Combinaciones, mutta se stiilattiin, kun mun isoveli meni public servulle. Niin huonoimmat pistotit. Joo, sitten tässä on mun niinku aika huonoja vielä. Tää tekee 4 milliä. Sitten täällä yläkerras mulla on parhaat. Tässä on 13 milliä tekevä. Sitten tässä on mulla Los Combinaciones. Niin tää on mun paras brainrot. Et juu. Niin siinä oli mun brainrotit. Mut sitten niin. Mä en tiedä, sit mä vaan pelaan jotain. Operaa. No mä voin vaikka näyttää sen mun pelin. Joo, se on niin tällainen Do What You Want. Se on vähän sellainen, tää on vähän sekainen. Sit siellä on niinku kaupunki ja sellaista. Niin sit täällä on tällainen vitsi tuntemuksellinen killer ja se kiusaa. Ja sit täällä on tällainen niin tuolla on se kaupunki, niin mä menen kohta sinne, mut tää on sellainen ihan hauska. Joo. Sitten tässä on vähän aseita. Tuolla on piilossakin aseita. Joo. Mä voin vaikka näyttää yhden piilon. Mä niin täällä on 2 piiloa, koska mä en vitti paljastaa niitä mitä. Joo, tää on vähän tällainen, tuolla on vähän brainrotteja. Tässä on tää mun mökki, jonka mä oon laittanut tälleen, älkää kysykö miksi. Sitten tässä pystyy kiipeillä. Et juu. Ja älkää kysykö noita, mä vaan laitoin jostain syystä noita. Mä voin vaikka näyttää teille, missä on sniperi. Niin täällä on vähän autoikin. Tuossa on toinen spavni tossa autojen takana. Tossa. Niin siihenkin voi spavnaa. Mä näytän teille niin yhden iso snipu. Täällä on snipu. Se on, jos niinku, tässä saa vaan niinku yhden kerralla, että eri servereissä on vaan jokaisessa yksi tällainen. Niin tässä pystyy tähtää, joo. Se ei nyt kovin ihmeellistä varmaan, mutta joo. Sitten tuolla on noita autoja. Mä voin vaikka ajaa vähän. Joo.
Tässä on mun lempiauto. Täällä on vähän vaikea ajaa, kun se driftaa niin helposti. Tää on joku vähän helpompi tällainen Mersu. Ja sit nää on manuaalisia, että näillä pitää manuaalisesti ajaa. Ja joo. Tolle ei jostain syystä pysty ajamaan. Ei vitsi, en mä jäänyt just. Mä en ite osaa näillä manuaalisilla ajaa, kun mä en tiedä. Mä voin näyttää vielä toisen, missä on niinku paljon aseita. Niin, se on täällä. Täällä on. Tuollakin on yksi asia, mutta mä en kerro sitä. Kun mä näytän, missä on paljon aseita. Ne on vähän huonoja aseita, kun ne on vähän. Niin tässä on. Ja nää on vähän isi, kun nää on tälleen. Mä oon täällä jossain, mä oon vähän lagisia. Joo, sitten AK-47. Tääkin on vähän laginen kuin tää. Niin, tuolla on parempi AK-47 tuolla. Mä voin näyttää sen. Ja sitten tääkin on vähän laginen. Tässä ei oo tähtäintä. Tästä. Tää ei oo niin laginen, mut laginen. Voin näyttää vielä yhden paikan, missä on niinku hyvä AK-47. Tässä on tällaista jotain työmaatyötä mä laitan. Ja tuolla on RBG ja Rocket Launcheri. Saatte sit, jos te testaatte, niin saatte ite käydä katsomaan, että missä ne on siellä. Joo. Ei vitsi, tipui. Niin tässä on toimiva AK-47. Joo. Tää on lempiase ehkä täältä. Joo. Sitten täällä on pari autoa. Tossa on pyörä. Se ei ole varmaan kovin ihmeellistä. Sitten tässä on tällainen Lamborghini. Sitten tossa on McDonald's. Mä ehkä laitan jossain updateissa tänne noita mini-NPCitä tänne leikkipuistoon. Et niitä voi sit ampua. Vaikka kysykö miksi mun kaveri halus. Sitten tässä on, tää on vaan tällainen perus hamburger. Joo. Mä voin näyttää sen. Ja älkää kysykö noista, mä vaan laitoin jostain syystä. Sitten tuolla on tollanen mun lempiauto, mennään tällä sinne. Tai se
Se valkoinen, se ei ollut ihan lämpiöltä. Täällä on kyllä aika vaikea ajaa, kun tää menee niin. No. Joo, mä menen vaikka sen Mustangin luo tai yritän mennä, koska tää on vähän... No ei tämänkaan sit pääse tietenkään. Ja tässä on mun tyyppi. Tässä. Joo. Anna missä? Kummalla puolella tässä on se? Please älä mene pois mapista. Ei. Ei se mene. Ei tonne tietenkään pääse. Ei tonne. Tuolla ei kyllä oo mitään. Kiva kun mun pitää nyt kävellä, mutta tässä oli tää mappi. Täällä on vielä aseita, mä en vaan viittiin niitä kertoa kun... Tai no, kyllä mä voin kertoa jos te vielä haluatte. Mä näytän ne 2 rocket launcheria. Toinen on RPG ja toinen on rocket launcher. Tänne granaatti heittää. Niin on ne vikat aseet siellä piilossa täällä. Sit älkää kysykö niin. Mitä? Pick up. Crash. Mä en tiennyt tästä edes, vaikka mä tein tän pelin. Niin sit tässä on, mä oon laittanut tähän tällaisen, älkää kysykö miksi, että se on vähän lisää hienoja juttuja tähän peliin, vaikka se ei nyt kovin hieno varmaan. Missä tulee täällä? Mennään vähän oikoreitti. Pääseeks tänne? Tähän kun mä tein tätä peliä, niin tähän tuli pikku accident, että mä laitoin vahingossa 3 infinite batteria tähän ja ne on aika vitsin vaikeat poistaa, että mä en kyllä vielä osaa poistaa, mutta mä yritän. Vitsi. Ei. Pitää sit olla täällä on tää RPG. Johtaa kivaa se. Tää on vähän vaikea tällä ampua.
se. Tässä on tää. Ei ollut vielä tässä. No. Niin täällä se oli. Niin tässä on tää mun... Tää ampuminen. Eiku niin joo, tää on tää. Eiku mitä? Miks tää ampuu tuolla? Tällainen peli tää mun tekemä peli oli. Joo. Sitten... Joo. Tällainen. Mä jatkaa hetki, mä menen tekee yhden jutun. Anteeksi niin. Ei kestä ihan kuin hetki vaan. Joo, anteeksi mä kävin niin tuolla vessassa. Ihan hetki vaan kesti. Joo, mut tässä on niin tää. Niin moikka. Joo.